sen Miska Kantaleen tasapisteen sitten voittoon. Mattoa seuraava ottelu. Matt A, category 85 kilos, match number 118. Chris Brown, Yhdysvallat, USA, Konstantin Tintea, Yhdysvallat, USA. Vaikea on alku Seematova alaluhtalalle siellä. 6-0 käsivarresta vei ensin Yhdysvaltain ei. Ja täällä vielä kravattiheitto. Joten 6-0 alaluhtala tappiolla. Laihian kujan mies. Kolmatta kertaa veteraanin MM-tasolla taistelee alaluhtala. Tiukasti taistelee alaluhtalaan Seematovaan. Siitä mennäänkin ulos. 1 piste suomalaiselle. 6-1. Laihia mies parempaa. Ahti Kettunen vie sitten käsivarresta. Tässä keskimatolla 2 pistettä tulee. 2-1 siirtyi suomalainen johtoon. Yhdysvaltalaisen alle tuolla maton reunalla 7 sekuntia avausjaksoa jäljellä. 6-3 komeasti on tehnyt nousua tässä alaluhtala. Ja nyt sitten puhalletaan 30 sekuntia. Ja Mikael Yyski tulee punaisessa paidassa sieltä antamaan Sekko Ylianoksella kanssa sitten seurakaverilleen ohjeita. Yyskilläkin veteraanien maailmanmestaruus on, jotta täällä miestä ei matolla nähdä. Tuonne C-matolle. Aluhtala painii oikeastaan kotimolskilla. Täällä nyt tarvitaan kannustusta. Pistetään tässä jenkkipoika nyt nurin. Kuusi nolla lukemista on siis alaluhtaa noussut jo 3 pisteen päälle lisää. Siellä hakee taakse menoa. Tirka Kramattikin jenkkiä takaisin 6-5. Sai murjautettua sieltä käden irti yhdysvaltalainen. Aikaa on hyvin alaluhtala. On nyt löytänyt lääkkeet tuohon pystypaineen. Hän pystyy sieltä yhden käden kautta. On pystynyt jo 2 kertaa murjomaan jenkin alle. Joten miksi ei pystyisi vielä jälleen menee alaluhtala yhteen käteen. Samaa asetta käyttää jälleen. Kiitää taakse tuosta. Näin siirtyy. Ja minuutti aikaa.
86 ja 49 sekuntia jää alustalle vielä kelloa. Eiköhän tämä nyt hoidu, pistetään sapluoneen ja kannustusta sieltä nyt sitten laihiramiehalle oikein kunnolla. Matto Venäkseen päättyy otteluun McLean-Ymer Miroslav Pietsur-Kiepskola-Kula. Heimat olis seuraavaksi 136 ottelusta 42. McLean category 130 euros, match number 142. Sean Daniel Kasun, Sveitsi, Switzerland, Attila Chapo, Romania, Romania. 20 sekuntia aikaa vielä aluhtavalla. 3 pisteen johto Seinatolla. Ja kiitos tuoriudessa kädessä laihiamies kiinni. Hän sitä enää irrota 3 sekuntia. Päälle 6-0 tappioasemasta, hän nousi 9-6 voittoon. Winner of the match, Jani Aluhtala, Suomi, Finland.